Narvikiin mentäessä pitää välillä katsoa todella tarkkaan, kumpaa tietä sinne aikoo mennä, E10 vai E6. Tuolla taustalla hurisee E10 laiva, joka menee hieman pitemmän laivamatkan ja myöskin ajomatka autolla on pitempi. Ja täältä tulee E6 laiva, joka on matkana lyhempi sekä laivamatkana että myöskin automatkana. Hinta lienee jossakin 10-20 euron tienoilla, kohtapahan se selviää.